Moikka! Mä oon Kata Karppanen ja mä uskallan sanoa olevani kovan luokan projektien johtamisen ammattilainen. No miksi mä voin sanoa näin? Esimerkkinä kerron, että tällä hetkellä vedän konsulttiprojektipäällikkönä liiketoimintakriittisten verkkopalveluiden kehityksen 3-vuotista hanketta suurelle suomalaiselle elintarviketeollisuuden yritykselle, jolla on myös tukkuliiketoimintaa. Mikä musta sitten tekee niin erityisen hyvän tässä projektien johtamisessa? No monikin asia, mutta mä voin nostaa 3, ehkä mun mielestä keskeisintä. Ensimmäinen on, että mulla on kyky johtaa projektitiimejä tuloksellisesti tavoitteisiin siten, että niitä tavoitteita ja tuloksia voidaan myös mitata projektin aikana ja sen jälkeen. Toinen on tilannejohtaminen. Projekteissa on aina haasteita ja haastavia tilanteita johdetaan hyvin eri tavalla kuin hyvin menevää projektia. Mulla on tällainen kyvykkyys. Ja 3, ehkä tärkein, mulla on kyky rakentaa luottamusta johtajiin, projektitiimeihin ja asiantuntijoihin. Eli mulla on kyky viestiä ja kommunikoida hyvin eri tasoilla, tarpeen mukaan eri tavalla. No, tämän taustalla on tietysti paljon kokemusta ja osaamista, jonka voi laittaa myös numeroiksi. Viimeisen 12 vuoden aikana mun konsulttiuralla mä oon tehnyt noin 45 eri projektien johtamisen toimeksiantoa noin 10 eri asiakkaalle eri toimialoilta julkishallinnossa ja yrityksissä. Mä oon toiminut myös liiketoimintajohtajana, mä oon toiminut esihenkilötehtävissä yli 15 vuotta ja mä oon tehnyt mun työuralla yli 20 vuotta projektien johtamista. Näistä numeroista sitten niihin 3, mitkä tekee musta hyvän projektien johtajan. Mä saan johtaa projektitiimejä tuloksellisesti. Mulla on tilannejohtamiskyvykkyys ja mä osaan rakentaa luottamusta johtajiin, asiantuntijoihin ja projektitiimeihin. Joten rakkaudesta projekteihin, jos sun projektien pitää päästä tavoitteisiin, niin täältä pesee tuloksellista projektien johtamista vankalla osaamisella ja kokemuksella.